Hyvää päivää, hyvää joulun alusaikaa. Vielä olemme marraskuussa kuoleman kuukaudessa, mutta joulutontut ilmoitti, että joulupukki on jakaantunut USAsta Kiinaan, Suomeen, Ruotsiin, joka paikkaan. Ja nyt on 2 synapsia joulupukista iskentynyt tänne Korvatunturin haaraosastoon Sulkavuoren katveeseen. Paikalla on ilmeisesti Kangasalan suuntaan ja Vuoreksen Lempäälän suuntaan suuntautuvia pukkeja. Ja tarkoitus on kysellä, että kuinka on, onko tontulta viesti kantanut vai onko pukki itse käynyt tarkistamassa, miten lapset ovat olleet kilttejä. Kertoisiko vaikka Lempäälä vuorespukki alkajaisiksi, mitä on havaintoja? Positiivista palautetta on tullut, että rekkakuormittain lähdetään tuomaan lahjoja Korvatunturilta. Onko yhtään risukuormaa tulossa? No, hyvin vähän. Kukas tarvittaessa rapsauttaa? Jätetäänkö se tonttujen rapsautettavaksi vai antaako pukki nurkin takana keppiä, jos on tarvetta? Jätetään kokonaan pois semmoiset. Selvä. Kato, kun täällä on myös sellaisia pelokkaita lapsia, jotka nyt eivät ole uskaltaneet joulun alla lähteä edes kouluun, kun ovat olleet niin tuhmia ja nyt pelkäävät, että kun on isovanhemmat pelotulla, että pukki antaa sitten keppiä, kun olette olleet noin tuhmia, mutta tämä Vuores Lempäälä pukki nyt lohduttaa, että vielä on armon aika. Entäs Kangasalan suuntaan, minkälainen on tilanne? Onko siellä kaikunut ilon kiljahduksia ryteiköistä ja Kangasalan tiilimuurien kätköistä? Kilttiä lapsia on ollut. No entäs onko rouvat tulleet kuiskuttelemaan korvaan, että ovatko myös isännät olleet kilttejä? Onko oltu kiltisti töissä eikä eksytty kaljapaariin kesken työpäivän? Pääsääntöisesti ollut kilttiä. Niin just. Ja prinssi Charlesillahan on tunnetusti kiltti aina tarpeen mukaan päällä. Näin on. Mutta me jatkamme ja Joulupukin tietotoimiston reporteri tähtiporo Peter von Thuraus kiittää pukkeja haastattelusta ja toivottaa teille oikein hyvää joulua ja yhtykäämme ilmeisesti joulutoiveeseen, joulun taika kestäköön. Joulun taika kestäköön. Kiitämme, taakse poistumme ja kiitämme pukkeja hyvästä joulusta ja ilmeisesti antoisesta joulun ajasta. Kiitämme. Heippa!